No niin, tervetuloa uuden videon pariin ja tänään videon aiheena on tulinen puttipeli. Eli me ollaan rakennettu puttirata, jossa on yksi niin sanottu iso reikä ja sitten on tämmönen tulinen reikä on toinen. Ja siihen tuliseen reikään, eli sinne mahtuu vaan ainoastaan golfpallo. Sitten jos puttaa vähäkään ohi, siihen ei ole tarkoitus siis osua. Mutta jos sitten puttaa paluuputilla tulee vahingossa vierähtää sinne sisään, niin joutuu syömään tämmöisen ihan järkyttävän tulisen homman. Atte tuossa näyttää. Chili habanero. Tämmöisen täytyy huitasta siinä sitten naamariin. Mutta kohta selviää, että missä kohti se siellä kentällä on. Me koitettiin golfpalloilla, niin aika nätisti palautuu samaan kohti muutama kerran. Niin todettiin, että siinä on hyvä. Sitten katsotaan, mitä meiltä muuta löytyy. Tuo nyt on mieto. Otetaan toi siihen. Sitten eli 8/10 Nakajologia Poppamieheltä. Sitten on 10/10 Skorpioni. Tätä mä maistelinkin siinä yksi päivä. Se on 10 plussaa X-hottia. Närästää muuten vieläkin. Sitten sitruunaa. Perinteistä. Sitä otetaan niin puristetaan sitä sitten johonkin lasiin. Mun mielestä vedetään vaan vedetään vaan tosta vähän kuorta pois. Ja sitten pari limeä. Ja ne limet tässä, niin ne syödään kuorineen. Sitten niin tommosia. Mä voin sanoa, että mä oon kerran maistanut näitä ja nää oli ihan, ainakaan minun makuun oli aika... Carolina Reaperi sipse. Mä en ois koskaan maistanut näitä. Mut mun mielestä ennemmin se tulinen paluuputti, niin hei, vaihdetaan nää sinne. No en mä tiedä, jos tommonen yksi lähtö osuu sinne, niin en mä tiedä, onko se paha. No joo. Laittaa tommosen siellä, lapulle kirjoittaa se, kun mä puttaan, niin mä puttaan sinne sisään, niin Aleksi syö tommosen, jos osuu. Just näin. Ja kumpi voittaa sen pelin, niin sanotusti. Sitten on taas vähän lisää. Tommonen joutuu juomaan melkein kokonaisen pullon, periaatteessa 3 huikaa koko pullo. Tehdään näin, niin näkyy. Ja totta kai meillä tulee sinne myös perinteinen punasipuli. Se röystetään. Atte viime kerralla niitä vähän maistelikin. Ja sit vedetään noin tuliset soossit, niin rukiinen ratkaisu, sipsihimo. Eli yhdellä tommosen lastun päälle heitetään. Tuolla oli vielä 5/10, mutta sehän nyt on ihan linnun maitoa näihin nähden. Ja aini oli meillä yksi tämmönen niin sanottu helpotus tuolla, että yhteen lappuun tulee tommonen smoothie jogo banaanimansikka, eli tolla sä pystyt periaatteessa pelastaa itses sieltä, että sä et välttämättä joudu kärsimään niin paljon. Mut nyt pelin säännöt. Meinaat sä, että tuo yksi tötterö pelastaa jonkun näistä? No ainakin se on henkinen helpotus. Eli nopea pelikertaus, tai sääntöjen kertaus enemmänkin. Eli pelataan 6 roundia, ja aina jos mä puttaan sisään kuppiin, paitsi siihen tuliseen reikään, vaan siihen pääkuppiin, mä nostan sieltä lapun, jossa lukee, mitä Aten pitää syödä. Meistä ei kumpikaan tiedä, me laitetaan sen lappuja kaikista miksereistä ja syötävistä asioista, ja sieltä aina vähän niin kuin arvotaan se, mitä toinen joutuu syömään. Ja jos taas Atte puttaa sisään, niin mä joudun syömään. Ja sitten jos me molemmat putataan, niin me joudutaan syömään siinä kesken pelin periaatteessa. Molemmat ottaa jonkun pikku snackin niin sanotusti siinä erien välissä. Mutta pitemmittä puheitta, lähdetään pelaamaan. Eli ensimmäinen roundi, Atte lähtee töppäämään palloa kuppiin kohden. No niin, käy nostamassa, että mitä sieltä tulee meikäläiselle. Otetaan tuo pallo vaikka pois eestä. Noin, et kato sinne. Ei. Katsot, että on yksi lappu vaan kädessä. Noin. Ja mitä siinä lukee? Punasipuli.
No niin, Aleksi pääsee syömään punasipulin tästä. Eli tosiaan meikäläiselle nakki napsahti ja punasipuli. Mä en ole päässytkään tätä herkkuu vielä maistamaan tällä niinku raakana. Vinkkinä voidaan antaa, että pienemmät haukut on parempi idea. Helppo haukata, mutta isompikin on liian vaikea niin. Siis ei kroppa anna myöden niellä, kun tulee niin kova se maku voimistuu tuonne nenään niin voimakkaasti, että Eikö se tuu tähän kielen takaosaan semmoinen oikein, että sä et pysty niellä sitä? pulli kun nousee tuonne ylös se maku. Hoho. Voisi nyt närästämään. No niin, eli mä upotin ensimmäisellä, niin Aleksilla on nyt tasoituskierros sipulin jälkeen. Silmätkin vuotaa. Oli niin hyvä, että itkettää. Ei. Herranen aika. Kakkoskierros. Yes! Hyvä putti. Haha. Katsotaan mitä Aleksi syö. Kyllä. Kyllä. Kyllä golfpallo. Ja tosta päällimmäinen. Ei, kato, et kato sitä, mikä sieltä tulee. Onko sulla 2? Ei ole kuin ihan yksi. No niin. No. Mä en katsokaan sitä. Siis mä katson, että se on oikein päin, mennään kameran eteen. No niin. Tässä lukee. Poppamies. 8/10. Eli ei paha. Ei paha. Sipulin jälkeen se voi olla vähän pahempi. No ei, kyllä sipuli oli kyllä niin överiä, että ei ihan oikeesti siis. Ihan niin kuin viimeisen päällä. Paha. No niin, Aleksi vatkailee pulloa siellä, onhan se oikein nyt sitten. Nakajologia 8/10. On oikein siis. Tää oli se hitaasti nouseva polte. Hyväilee makuhermoja. Nyt jos haluat oikeasti olla kova jätkä, niin olisi pistänyt sen habaneron päälle. Kyllä tuon sipulin jälkeen nyt niin ei lähdetä leikkiin mitään sankaria. Ei edetä polttotunnelmia tähän, niin se haluaa varmaan kostaa nyt ja seuraa putilla mulle jollain keinolla. Ei ollut paha. Vähän tuo niinku ei ole kurkun päässä. Sehän ei olekaan ollut paha tää. Ei olekaan. No mut hei, meikäläisen kakkosraundi lähtee käyntiin. Kato se vaihtoi palloa meikäläisen palloksi. Ei herranen aika, ihan oikeesti. Kolmosraundi lähtee käyntiin. Atte ei oo syönyt mitään ja meikäläinen on vetänyt yhden lounasmenu. Huijakkaa. Annahan maila tänne. Tää oli ikävä. Come on, tiikeri. Otetaan pallo pois, niin kuin Atte sanoi. Ja sen jälkeen varovasti. 1.
Ja mä en tiedä vielä. Ui, älä me hirveän kauas. Chili habanero. Ei näytä se. Siihen on vielä laitettu, että 10/10 poppamies kylkeen. Eikä oo. Ei muuta kuin Atte rupeaa rouskuttamaan niinku porkkanaa chili habaneroa. Mä luulen, että se ei ole niin paha kyllä, mutta katsotaan. Niin Atte, ei muuta kuin nosta niin sanotusti habanero pöydälle ja... Mä en ostanut, mutta tiedätkö mikä mulla on hyvä? No. Mä olin eka, ketä syö habaneron, niin... Te voitte päätellä, että kumman meikäläinen valitsee. Sä painat ihan sit sinne vihreeseen kantaa asti. Samalla kuin tuokin sitten. Ei oo paha. Tiedätkö, mikä ei ole paha sit pöydän toiset puolet? Mä voin sen sanoa. Kautta 10 habanerokastiketta siihen kylkeen. Noniin. Hyväksytään. Ei muuttaa kuin round 4. Äskeisen habaneron jälkeen niin Vittu! Atte miettii pelin kesken jättämistä. Eikä mieti kun kostamista tästä. Suuta on nyt huudeltu varmaan se 300 litraa edestä. Kylmällä vedellä katsotaan, pystyykö kaveri jatkamaan. Ilmeisesti sen verran polttaa. Rupeeko kädet hikoamaan, rupeeko kädet tärisemään. Mikä on tilanne? Mutta jokaisen kierroksen välissä on 3 minuutin armon aikaa, että annetaan sen poltteen tulla sieltä. Jos ei sit pysty lyömään, menettää vuoronsa. Sieltä hän saapuu, kieli pitkällä. Kävelee puttauspaikalle, ottaa pallon. Ilmeisesti Atte ei pysty kunnolla keskittymään nyt tähän tilanteeseen. Katsotaan, jos saataisiin Atelle jotain helpottavaa sieltä. Ei uponnut, vaikka ehkä semmonen pieni sitruunan kynsi olisi saattanut tehdä ihan poikaa tässä kohtaa. Poikkea se vittu vähän sakana. No niin, tässä on nyt vähän lepytelty Aten makuherkulle äskeisestä. Ihan hirveetä. Ilmeisesti siis jouduttiin katkaisemaan kamerasi vähäksi aikaa, koska Atte tunti sen verran kovaa poltetta. Oikein niin sanotaan näet suu on niinku puuduksessa ja niin paha mieli. Ikinä tekijä. Joo. No niin, ei muuta kuin pistäähän putteri saukulle ja katsotaan, mitä sieltä tulee. Ei osu sen takia. Nyt on niin paha polta, että ei osu. Uusi kierros, uudet kujeet. Seuraava putti. Se on hänet. Katsotaan. Tulisiko Attelle uusi chili habanero? Niin kuin Atte sanoi, otetaan pallo pois kupista. Ja mä oon vetänyt 2 jo. Atte on 1. Toivot sitten joukijupurtiin. Joo. Poppamiehen 10/10. En vitus pysty. En. Tästä lukee Poppamiehen 10/10 poppiise sieltä. Heitä pikku nökäreen siihen. Otetaan ruispalan päälle. Ei kun se ei tippunut siihen. No niin. Kahtaa varmaan närästää.
Ei ole enää hauskaa pelaamista. Oli hauskaa niin kauan, kun mä teen niitä putteja sisään. Niin, seuraava kierros. No, sitten joku hyvän onnen smoothie Alekselle tästä vielä. Niin. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Pallo ensin pois reiästä, niin voit aina sanoa. Näin sit mä teen näin. Käsi on tyhjä. No niin, tästä. Sitruuna. No mutta hei, ota tosta sitruunan pölyä ja tuun nakertaa sen siihen. Sitruuna. Ja onks tää sillä lailla, tuossa oli vaan revennyt, vedetään niinku tällä. Joo. Se on syönyt. Ei muuta kuin puttaus hommiin. Varmaan harmitti jo. Viimeinen kierros lähtee käyntiin. Anjatte, pistä parasta. Yes! Sisällä. Yes! Yes, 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 yes. Mä otan mun pallon pois sieltä. Ota pallo pois ja tää on lappuun, kun otan porra. Joo. Tai jos mä nyt en saa. No nyt ne on kans. Kuppiin, niin se on meikäläinen joka vetää. Se sylkäs sen. Jeesus sentään, etkä kato sitä. Sipsu. Näin. Tuleeko veljes näyttämään, kun siellä on semmosia ihan hyvän kokoisiakin sipsejä olemassa. Ei, kyllä mä vedän ihan tuossa sillä niin. Pussin pohjasta semmoisen rikkinäisen. Kerran söin ton pojan kummisedän kanssa, niin saunaillassa tommoinen saunaminen loppui siihen. Karolina riipperi, jauhe, jalopeno jauhe. No! Tai sit se oli ne siniset on vielä tulisempia. Melko tuju on haju, mutta Pitäisikö olla silloin ottaa 2 vaikka? Ei. Oota, mä en saanut nauhalle, että tää on poikki. Mä otan uuden. Ei, en mä syö. No. Ainakaan vielä ei kyllä se rupee tuntemaan, että se rupee polttamaan. Ei oo. Nyt rupee tuntua kurkun päässä. Rupee tuntua vielä enemmän. Mä en usko, että ei se yksi okkaa. Me otettiin sillä tavalla, että me ettiin vähän ennen kourallinen suuhun. Onhan nää niinku toki tulisia. Mutta mä luulen just, että joutuis vetää pikkasen enemmän kuin yhden. Että sais semmoset niinku polttamaan fiiliksen. Mun mielestä ihan hauskaa puttipelaamista. Meikäläisen Mikistä loppu tosiaan nyt akku tässä kohtaa. Se haittaa. Hei, kiitos, että katsoit videon ja tilaahan kanava. Nyt näitä videoita rupeaa tulee vähän enemmän ja toivottavasti nautit meidän seurasta. Tää oli melkoisen tulinen haaste ainakin Atelle. Meikäläisellähän tää nyt ei niin paha ollut, mutta hauskaahan näitä on tehdä, joten toivottavasti säkin tykkäät ja viihdyt kanavan parissa. Joten vielä kerran tilaa kanava.
ja tykkää videosta. Kiitos.